Pallandilta ja tällä kertaa minä kerron teille kirjanpitoaineiston säilyttämisestä. Kirjanpitoaineistohan on kirjanpidot, tililuettelo, taseerittely, tilinpäätös, toimintakertomus, liitetiedot erittelyineen ja luettelo kirjanpidoista sekä tositteet, muu kirjanpitoaineisto ja kaikki kirjeenvaihto, joka koskee liiketapahtumia. Perehdytäänpä sitten hieman tuohon kirjanpitoaineiston säilytysaikaan. Eli kirjanpitoaineisto tulee säilyttää 10 vuotta tilikauden päättymisestä. Laskut ja tositteet, muu kirjanpitoaineisto ja sitten semmoinen kirjeenvaihto, joka koskee liiketapahtumia, niin ne tulee säilyttää vähintään 6 vuotta sen vuoden lopusta, jonka aikana tilikausi on päättynyt. Viranomaisilmoitukset, kuten esimerkiksi arvonlisäveroilmoitukset, tulee säilyttää myös vähintään 6 vuotta. On kuitenkin huomioitava, että jotkut EU-tuet vaatii pitempää säilytysaikaa. Myös hankerahoituksen kirjanpitoaineiston säilyttämiseen voi liittyä erityisiä arkistointivaatimuksia. Muualla lainsäädännössä voi olla, että on asetettu pitempiä määräaikoja, joten esimerkiksi arvonlisäverolaissa on säädetty kiinteistöinvestointeihin liittyvistä laskuista, tositteista ja selvityksistä, ja ne tulee säilyttää vähintään 13 vuotta sen kalenterivuoden päättymisestä, jonka aikana tämä tarkastuskausi on alkanut. Miten kirjanpitoaineisto sitten pitäisi säilyttää? Eli kirjanpitoaineistohan säilytetään joko sähköisenä tai paperisena, tai sitten niiden yhdistelmällä sillä tavalla, että osa tiedosta on sähköisessä muodossa ja osa on paperisena. Arkistoinnin järjestäminen on lakisääteistä ja se on aina yrityksen johdon vastuulla.